Hello ja morjens täältä keltaisen valon maailmasta tai jotain. Päätin tulla kuvaamaan teille videon näin isänpäivänä, kun en mennyt kotiinkaan, niin päätin sitten tulla uikuttamaan teille videon muodossa. Ja siis se, mistä minä uikutan, niin jos ette ole otsikosta huomanneet, niin kauneusleikkaukset on siis se aihe. Tai no itse asiassa ihmiset, jotka ei kykene millään hyväksymään ihmisiä, jotka ovat käyneet kauneusleikkauksia tai ovat menossa. Niin se, mitä mä oikeasti välillä ihmettelen jossakin ihmisissä, on just tää, että kun joku päättää lähteä korjattaan itseään, niin usein samalla siinä ihminen korjattaa samalla oman itseluottamuksensa. Koska siis aika usein, kun ihmiset menee kauneusleikkauksiin, niin niillä on se 1 tai 2 leikkausta, minkä ne haluaa. Ja sit ne on fine, tyytyväisiä itteensä. Niin ei. Joillekin se on niin vittu täys ei ja heti pidetään niitä ihmisiä jotenkin huonompina ja itseä vittu nostaa tuonne saatana pilvenpiirtäjän korkeuksiin. Koska luonnollisuus on parasta. Ei siis vittu. Se, että sä tykkäät luonnollisuudesta tai leikkaamattomuudesta, puhutaan myös tämmöisestä, siitä, että ihminen ei ole leikelty, vaan luomu, niin mitä sitten? Se on sun mieltymys, mutta ei se välttämättä kaikkien muiden ole. Aika usein monet ihmiset, jotka käy leikkauttaa itseään, niin ne yleensä käy vaan niin korjattaa sen asian, mihin ne ei ole tyytyväisiä ja sitten ne on yleensä paljon onnellisempia paljon leikkauksia, mitkä on epäonnistunut ja niin edelleen. Mutta se, että joku lähtee tommoseen, niin mun mielestä se ei ole yhtään sen huonompi. En vaan ymmärrä, että esim. Mun yksi tuttu kävi leikkauttaa toisen rintansa, koska hänellä on siis toinen rinta on paljon isompi mitä toinen. Niin hän ei uskaltanut mennä esim. Rannalle. Hän koki sen tosi innoittavaksi asiaksi. Tai joku bikinetten päälle pukeinen, ei vittu. Ei varmasti. Joten hän siis halusi mennä leikkauttaa sen pienemmän rintansa samankoiseksi, mitä se isompi on. Ja koska isommalle rinnalle ei tehty yhtään mitään, että haluttiin vaan pienempää suurentaa, niin sitten häneltä valittiin niinku omasta kehosta rasvaa ja laitettiin sinne, koska lopputuloksen täytyy olla tosi luonnollinen tietysti, kun toiselle ei tehdä mitään. Mun mielestä se on okei. Ja nyt sitten ihmiset tuntuu paljon paremmalta. Mut sit mua pisti niin vituttaan, kun hän kertoi, että hänen yksi tuttu, tai tämmönen läheinen, oli niitettekö sitä leikkausta vastaan. Siis mitä vittua, toinen käy parantaa omaa elämänlaatua ja sit yksi tulee uikuttaa jotakin, että kyllä pitäisi omaa kehonkuva hyväksyä. Ja oli vielä sanonut siihen, että joo, et sä et saa kertoa kellekään, että sä oot käynyt leikkauttaa ton toisen rintas. Mitä? Siis se, että oikeesti jotkut on niin vastaan kauneusleikkauksia, että ne ei näe sitä, miten monet ihmiset, jotka on käynyt kauneusleikkauksia, on paljon onnellisempia ja tyytyväisimpiä itsensä. Koska siis ei kaikki ei vaan kykene hyväksymään itseään sellaisena kuin on. Niin mun mielestä on tosi innoittavaa, että silloin kun joku läheinen sanoo, sulla on niin noin iso asia eessä ja sit läheiset käyttäytyy noin, niin mun mielestä se on aika täyttä paskaa. Koska kyllä mun mielestä sen ihmisen tai niinku läheisten pitäisi tukea henkilöä, joka on menossa leikkaukseen. Mun mielestä siinä, niinku, okei, sun ei tarvitse pitää siitä, mitä se tekee, mutta sä voit silti olla sen tukena. Eikä vaan tuoda sitä omaa niinku, mieltymystään siinä esille. Se on vähän sama asia, jos niinku, joku ihminen on tyytyväinen itsensä eikä halua käydä leikkauksessa. Sitten joku kaveri tai joku muu läheinen tulee silleen, että vittu sä oot ihan viturmaa, ala nyt saatana mennä tonne kirurgin veitteen alle, et ei niinku. Mun mielestä toi on aivan vittu sama asia. Itse asiassa mä joskus puhuin yhden tutun kanssa näistä kauneusleikkauksista. Sanoin just että voi olla, että saatan vanhemmalla iällä käyväkin tekee jotain. Niin sitten mun tuttu rupesi mulle jotakin, että joo, tiesitkö Ella, että Turmion kätilöiden yhdessä biisissä kerrotaan, miten typerää on mennä kauneusleikkauksiin ja ne ihmiset on huonoja ja vittu lässyllä. Siis mitä vittua? Okei, mä kuuntelen Turmion kätilöitä, mut mun ei tarvitse olla niitten kanssa samaa mieltä. Sitten kun tää ihminen tajus, että mua ei voi niinku vittu vähempääkään kiinnostaa, mitä joku bändi sanoo, niin sit hän otti Raamatun esiin, siis vittu. Yes!
Siis vittu, tietysti tää on niin parasta, kun otetaan vittu raamattu esiin joka saatana asiassa. Varsinkin, kun ne on niitä ihmisiä, jotka ei vittu etees niin ole saatana, saako kristiuskoisia. Ei tääkään menee vittu millä lailla kristiuskonen on, mutta ei. Kun tämä hänen juttunsa on vaan nyt niin semmonen, että ei siis vaan pystytä käsittää, että joku saattaa olla muuta mieltä. Niin mitä väliä sillä on, että joku kirja nyt sanoo jotain. Mut niin, jos tosiaan tää mun pointtini nyt ei käynyt selväksi, niin tiivistettynä mä vaan haluaisin, että ne ihmiset, jotka pitävät enemmän luomukehosta, niin koittaisivat ymmärtää, että kaikki vaan eivät ole siinä omassa luomukehossaan onnellisia. Mutta minä olen nyt puhunut ja vittu, lähden tästä luultavasti tukehtumaan omaan arkeen tai jotain. Saa toki kertoa omiakin mielipiteitä ja heippa!